kello 12 lyö, ja on aika pelata Xenoblade Chroniclesia, ja tällä kertaa olemme täällä eryt siellä, täällä missä on tämä Eterplantti, ja tuolla siis on tuo Alkamotti, tuolla tuo iso piikki. Eli olemme täällä eryt siellä pitkästä aikaa, ohjattavanamme on Fiora, ja täällä on yksi Hartti teille, teleporterin toisessa kulmassa, Hartward, ja se on tuolle Dumbanille ja Fioralle. Olisiko nyt toisteksi isoimman, vai ku toisteksi pienimmän Affinityn välillä. Ja view, gift for the loved one, olisiko ollut, en mä ehtinyt kattomassa, mutta ei voi mitään. Dumban, you look happy. I know, you're getting married. And to whom exactly? Alright, that was just a wild guess. What's up? Fiora gave me the most remarkable present. Oh. Is that what's in your hand? It is indeed. It is a rare insect found only around Colony 9. Take a closer look if you like. Ooh, I hate creepy crawlies. I'd love to, thank you. Well, it does look unusual. We don't get those at Colony 6. She remembered the exact type I like. Ah, no wonder you're beaming. Wouldn't you be if someone gave you something you liked? Yes, getting presents always feels nice if it's something I like. Yeah, it can be annoying to get something you have no use for. Like fruit. I don't like fruit. If someone gave me fruit, I wouldn't know what to do with it. Like me at Bugs. Ai, Siimeni. Really? Ai, niin mehän oltiin innoissa sit, voi harmi. Really? You don't like Bugs? You should have said so earlier. I wouldn't have showed it to you. It's alright. I live. But in case it helps, Melia's not too keen to them either. Then I'll keep it out of sight when I'm around her. What are you doing to give Fiora in return? Any ideas? I was thinking. Flowers, maybe? I'm struggling for ideas, to be honest. Well, how about an exotic food? Fiora loves to cook. She always looking to try new recipes for Shulk. That might be a good idea. Thank you, Sala. Then we'd better get looking. How about we start around here? Agreed. Lead on. Eli siinä oli kiva tollaista, kun puhutti kukkasista Fioralle, mutta vähän kyllä, että jos mä olisin saanut ton Affinityn tai ton Hartwardin käytetty ennen kuin me herätettiin Fiora hengistä, niin olisiko se sitten spoilannut mua tai jotenkin, mutta en tiedä, mennään seuraavaan Hartti. Näitä on tosiaan kaksi vielä jäljellä, joten be right back. No niin, kello 1 lyö ja olemme täällä Alkamotissa, eli Melian kotikaupungissa täällä alakerrassa, niin nyt täällä on Hartti. Nyt on tällä kertaa ensimmäistä kertaa Fioran Mekhoni podissa ja on Dumpanin kanssa, olisiko nyt toistaiseksi pieni Affinity taas. Joten se on brother and sister. View. Alkamot is a wonderful city, don't you think, Dumban? It is indeed. My heart belongs to in Colony 9, but I'd love to live here someday. It feels a little spacious for you. What are you talking about? I like big places. I could get used to it too. The technology is incredible, for instance, especially the weapons. You never changed, Dumban. Always on about fighting. That's me, the born and bred killing machine. You know, there's more to you than that, Dumban. I heard you saved everyone's life and more than once. It's nice to know I'm appreciated around here. I wonder if I should try and move here one day. You were serious about that?
I can hardly go back to the colony looking like this. You worry too much. Those are good people back home. It'll be like you never left. Are you sure? 'Cause I'm not. Of course I'm sure, Fiora. They owe you. When times were bad, your smile saved them all. Hee. That's nice of you to say. I'm sorry about all this. I should have done more than that day. It's not your fault, really. And I've gotten used to this body, for better or worse. I'm the one who should be doing more to reassure you. You really don't need to worry. It's fine, Fiora. Hey, when we get back home, will you make my favorite dish? One Damban special coming up. But you and Shulk need to work on your vocabulary. If I hear, yeah, great, thanks, one more time. No niin, ja siinä oli jokaisen miehen perusongelma, eli sanova, että kyllä, kiitos ja hyvä oli, ja ei mitään muuta kommentteja. Joten mennään seuraavan, eli viimeisen Harttuhartin pariin. Kello 2 lyö, ja olemme täällä koloni 6 täällä ulkopuolella. Tuosta mennään koloni 6 sisällä, täällä Hope Farmilla, ja tässä on tällainen vartiotorni, jossa on viimeinen Harttuhartti, joka on nytten Dumbanin ja Charlan välillä jälleen kerran. Tämä on toisteksi parhain Affinityllä, että mitä sä Dumbani juokset siellä? Piiri piiri pyörii, mennään Harttuhartiin. Hyvä Dumbani, sinä olet järkevä. Nyt asiallista keskustelua pitäisi harrastaa. Damban, how's your arm holding up? You mean this whole thing? The others told me what happened a year ago at Short Valley. It must have been very painful. I don't need your sympathy! Moni arvasi, että olisikö pakko oli ottava. Well, excuse me for being concerned about your well-being. I'm sorry. That was rude of me. But I'm fine. I'm sure I've told you I can move it almost perfectly. I don't think so. In fact, I heard you could barely move it at all. Looks like the game's up. She doesn't miss a thing. Tell me the truth. How much can you move your right arm? As well as everyone. No mitä? If you think I'm going to believe that, you don't know me at all. But it just... Can't you see I'm trying to help? You don't need to try and shield me from any of this. Shala, I love you. I've seen all kinds of things during my time on the battlefield. If you think I can't handle the truth, well, you're wrong. So there's no need to try and be all secretive. I apologize, Shala. I was wrong to doubt you. Heh, now you just have to remember that in the future. Nonni, eli siinä vähän loukattiin Sharlaa ja... Ja saat achievement pouring out your heart. Yes, hyvä. Mennään jatkamaan tarinaa eteenpäin, joten nähdään takaisin tuolla... Mikä se paikka nyt oli? Fallen Armissa, joten be right back. Nonniin, ja tervetuloa takaisin tänne tänne Fallen Armille, jossa nytten on Martta-kerho käytössä, eli kaikki tytöt, eli Fiora, Sharla ja Melia. Ja nytten kun olen harjoitellut, miten Fiora tappelee, niin mä vähän näytän näitä artteja tähän alkuun, että miten tää toimii. Tätä ihmeellistä, että vaan hyvin vuoksi. Eli tää näin ihme talentti-artti on toi noin. No en mä tota koskaan koittanut, mutta se ei ilmeisesti ampuu vai jotain. Sitten tää näitä sivut kun mennään, niin tämä niinku siis iske vaan edes oli vihollisi ihan normaalisti. Sitten tämä tekee sleepin vihollisiin. Sitten tämä tekee paralyysiksen vihollisiin ja tämä tekee mekoneihin ton daysin. Vaan mekoneihin. Sitten tämä näin tekee enemmän damakea tuolta takaanta. Sitten tämä näin tekee paljon damakea niihin, kenellä on topple. Tää tekee breikin ja sit tämä tekee tota Daysin normia vihollisia varmaan myöskin mekkoneidiin. Elikkä
tollaset taisteluliikket on nyt Fioralla käytössä. Ja tosiaan sellainen vielä, mä en oo noitten muitten mitään juttuja oikein kauheesti selostanut, että jos teillä on jotain ihan mitä vaan kysyttävää, miten joku taistelee tai jotain, niin pistäkää esimerkiksi kommentti, niin mä sit kerron videossa, että miten joku, tai jotain ihan mitä vaan kysymystä tästä näin pelistä, että miten joku toimii tai että mitä on Daisy tai jotain tollasia, niin mä sitten niihin vastailen täällä videoissa sitten, niin koska niinku mä oon aika paljon en oo puhunut niistä asioista, niin jotain voi jää kiinnostaa, niin katsotaan kutskeneen. Bionis and Mechonis. Oh, it's so different seeing them from this kind of perspective. We cannot see it from here, but our people are still fighting up there. It's difficult to believe that two such huge things ever fought each other. I wonder how the Machina felt at the time. Must have been horrible. Scary too. Fear robs us of reason. Out of fear, we commit terrible atrocities and call them acts of self-preservation. Fear gives rise to more fear. A never-ending circle of hatred. Perhaps that circle can be broken. Fear. It must be what's driving this. What's made Egil act this way. Oh. No niin, eli Fiora on joku ihmemies, koska jotain ihmeelle robottiterminaattor silmiät hehkuja. Jotain ihmeellistä, että toi oli tuollainen kunnon runollinen Shakespearein kohta. Se nyt ollaan Left Leg Cooling Outletissa. Mutta missä päin tää niinku on, että onks tää nyt vielä Fallen Armylla, vai onks se ihan uusi paikka vai? Mikä tämä paikka on? Mechonis Field. Okei, okay, tää on aika monta kerroksinen. Tää on tämmönen niinku 5-kerroksinen plus sitten pohjakerros. Elikkä jatketaan matkaa tuolla, kun lippu kivasti tuolla jossain ja Fiora hölkkää. Hui, mitä keltaista ime. Mulla on jossain, mikä paikka tämä. Tää on kyllä aika jännän näköinen paikka. Sää pyörii jotain hammasrata. Tää vähän näyttää silti ihme eetterikaivos jutulta, että sama on tällainen teknologinen tai tämmönen teollisuusjuttupaikka. Mechonis Field, lentää mekoniksia, voi ei! Pitäisikö meidän pitää varmaan ottaa toi shulkki tohon johonkin vierelle. We're inside the Mechonis. Just how I imagined it. It's all totally mechanical. It ain't gonna be easy getting up this thing. Egil is at the top. No niin, kyllä Egil on päällä, mutta tehdään nyt sellainen, että otetaan toi noin shulkki nyt vaikka Melian tilalle ihan vaan sen takia, että saadaan enchantti sitten, että kun en mä tiedä pystyks Fiora normaalisti lyömään noita mekkoneita. Tätä on nyt varmuuden vuoksi toi shulkki siihen meidän vierelle. Oo, me juostaan valon nopeudella. Okei, varmaan ei. No siellä on esine. Jes, kun sepää. Tohon mä en varmaan uskalla minne. En uskalla. Minä olen tämä pikku tyttönen. Kun on tällainen ihme musiikki, soi ting ting ting. Onks se vihollinen? Vaikka mä oon niin, nyt mä voin aika harjoittella, miten tää taistelee. Tai mä en oo vissiin täällä edes kertaakaan kun on taistelukkaan. Mutta ei se mitään nyt lähde kun aitsa. Tyn. Voiks tää niinku... No täällä on nyt enchantti niin hyvä. Mitäs vaikka nukutetaan. Hyvä. Voiks tää niinku inflict stays, no niin jos tulee topleni. Mitä ihme, että tää liikkuu jotenkin ihme jännästi äsken. Voiks mä nyt iske sen taakse? Onko iske sen taakse? Voin. En voi enää. Nyt voin. Noin kunno iso. Breikki. Ei, mä oon tople. Hyvä. Tehdään, ei se suffera toplea, niin ei voi tehdä paralyysissi. Hyvä. Mitä nyt katon, no ei voida katsoa mitä toi tekee. We definitely gotten stronger. Missä toi on muuten toi ihme musiikki, joku vääristynyt täältä tuli mulla korvaan.
Kyllä tuo on tuo lippu, katos, mitä tuosta tulee tuosta arkustoa. Machina Rob. Katos, varmaan Fioralla joku uusi ase. Daring Fiora. Katsotaan, ei ole tällä se. Machina Robbi sille, no ei se mitään. Ei hienot eri pari kengät tuolla neljällakin oli, mutta sehän ei minua haittaa mennä tonne, koska mä haluan lipulle. Mä haluan tarinaa päästä eteenpäin. Ui sinun isomekkoni. No saat kunnon gruntti. Is everybody ready? Kunnon britti. No niin tehdään se talentti juttu. Mitä se tekee? Mikä? Mitä se oli? I have no idea. Ja sitten toinen on kanssa toi, mikä tekee ton noin sleepin, niin se tota myöskin ottaa buffit ja debuffit pois tuolta Mekonilta. Nyt on chain attack time. Follow my lead. Okei. Okay. Oh, sit tuli vielä yksi isku. Vai että ku paha juttu. Ja sama tehdä vaikka toi, vaikka ei toppleja olekaan. Eiks kukaan osaa niinku tehdä mitään toppleja tai mitään? Ne ilmeisesti ei shulkkikaan osaa. No ei voi mitään. Take this. Not bad at all. Tuli räyhy. Sorge. Treasure chest, mitä löytyy. Tough part ill. Elikkä large. Uskaltaisiko tää tiputtautua, niin siellä on varmaan tää myrkyllistä eetterivettä taas. Sitten käännytään tänne. Siinä on eetteriä. Eetteriä! Kunnon hyvä eetteriä! Hei, mitä mä päästään tämän läpi? Mä pääsen. No. Sitten mennään sitten täältä päin. Noni. Skill learned. Katos mitä se tekee. Skill? Ihanaa. Mukaan kun kauan me saatiin. Reduced physical damage taken. Seuraava olisi all stats up buff at start of battle with high level monsters. Se on ihan kivaa. Increases counter attack rate when HP is at all. Increases block rate when HP is at all. No annetaan olla tossa vaan nyt. Ihan hyvähän se on. Onko siellä tosi, kun seuraava fight bossi on siellä seuraava. Että hyökkääks se munkin hyökkäät se munkin pois. Hän oli. Come on! We can do this. Tehdään se toi noin heti toi paralyysissi. Noi hyvä. Sitten tehdään sleepi. Noi hyvä. Nukut sä kivasti. Noi hyvä. Double wind! Saa tensionia ylöspäin. Hyvä. Taaksepäin, noin hyvä. Saatiin paljon damagea. Ei kyllä yhtään tullut melkein, mutta ei se mitään haittaa. Sitten vaan spämmitään näitä iskuja niinku viimeistä päivää. Hyvä sähköisku. Kyllä Sarla tarvii suihkua. Ja kyllä Fiora tähtää on, jee. Yeah. Saat sinut zebra. No, huomasit sä meidät. No, tapetaan sut sit. Ja saat joku toinen. Okei. Okay. Fire. On. Sakrot muuhun, mutta ei se mitään on niin kuoli. Siis nyt on Jordi, eikö Jordi joku soitin englanniksi? En mä oon ihan varma, mutta mun mielestä se voisi olla. Shortcoming. On niin hyvä nyt on chain attack. Saadaan sydämiä. Noni. Seurataan Fioraa, seurkaa me Fioraa. Fiora johtaa kaikkia. Lalalalala. Sarlan vuoro kyllä. Syö sitä panosta. Kyllä. Tough part L, large, ja sitten on reinforcementia ja sun muuta. Mennään, sä varmaan hyökkäät kans mun kimppuun, kait. Hyökkäät sä? Eikä siniset hyökkää kimppuun, mutta sitten sitä alemmat ei hyökkää kimppuun. Noin tehdä paralyysissi. Näin. En mä halua tehdä sleepiä, kun se ottaa debuffitkin pois. Pum. Oh, mä en näe mitään. Nyt mä näen taas. I can see. Bum. Me voimme tehdä tämän. No niin, sulkki, näytä sitten. On hyvä boosterilla, veditse. Hyvä sulkki.
Let's keep on going like this, guys. No niin. Fiora on kyllä niin brittiläisen kuulonen kuin olla ja voi. Nyt ollaan jossain, siinä oli joku, että päästään uuteen paikkaan vai? What's up, Shulk? Look, it's a switch to activate a lift. If we can get it to work, it should take us up. Ricky want to ride lift? We can't. There's no power going to it. Boring! What do we do? Well, if we could find the main power supply... Okay, people, let's get looking. Yeah. If we can connect the power to the switch, we should be able to use the lift. No niin, on ehtinyt unohtaa oikein jo, että toi noin Rainier heiluttelee käsiä, mutta pitäisi arvata, että jotain pitää etsiä. Use GF Master Power Panel to start his second lift. Okei. Okay. Skill learned, hyvä sulkki. Sä opit skillejä. Opitko sä ajamaan pyörällä ilman apupyöriä, niin... Tässä on, kato, sulkilla on pian kaikki nää täynnä. Increases chance of fever when game crafting, ja se on kaikille. Niin sit seuraavaksi improves arts with bonus effects from behind. Okei. Okay. Aika no, olipas pitkä matka tonnekin päästä. 2 metriä tänne, niin sitten löytyy tää jo, mihin pitää mennä. Nonne. Oli iso paikka. Wow. No niin, hyvä. Luka now use the second lift, yes. No niin, mennään takaisin niin, kun ei niin kuin voi helpommin tehdä tätä näin, niin tämmöstä backtrackkäämistä turhaa. Niin. Siitähän kaikki tykkää. Ainakin kaikki, jotka tykkää backtrackkäämistä. No niin, tossa näyttäisi päässä jonkin uuteen paikkaan. Painetaan. Soitetaan. Niin, hyvä. No niin. Pitääks meistä joku ihme virta löytää, siihen me päästään ylöspäin. Ei sentä. Tsching, me lennetään, ihanaa. Yes. Use the first 1F master power bank to get broken shooting back to on the floor working. Okei, okay, taas joku hissiaktivointi juttu. Onks se yhtä helppo kuin toi väärä suunta kuin toi aikaisempikin? Mekkonen täällä ainakin näyttää olevan ihan hyri. Mikä siellä on Fate? Eiks Fate ollut toi noin Mirror Setsin päähenkilö? Tapellaan Mirror Setsin päähenkilö vastaan, yes! Tästä on noin Sleepy. No, siellä tuli, no sinne tuli debuffi just, mutta toi harmi. Toi hyvä. Sitten tähän leijumisisku. Leiju, hyvä. No on hyvä tollanen niinku varmaan niinku posaus. How is that? No that is very good. No nyt sordi. Saa nyt ikävästi akrot muhun, mutta... Ei voi mitä. I owe you very much money. Boom. Hyvä. Viimeinen. Spear blade. Hyvä. Ei. Fiora, tyhmä idiootti, läski. Ei. Sinun kanssas. Tyhmä itsemurha syöksyy säänkin teit. Missä saasti landmarkki oli ainakin siellä, missä se hissipoweri piti aktivoida. Joo, täällä ollaan, mennään takaisin. Minä tulen tappamaan kaikki. Ei enää tehdä spearbladea lähellä reunaa. Oho. Ylös. Hyvä. Täällä ollaan taas. Laserseinä pois ja tappelemaan uudestaan näitä vastaan. Oh, me aareankin on vielä tää. Hyvä. Bitchi. Noita. Hyvä noita. Mikä niillä on antanut nimeä, kun ei niillä ole tosi nimi ollut, kun nyt on niinku bitch ja... Oot sä kyllä sellainen noita. Paralyze. No hyvä. Seuraava feitti sieltä taas tulee. Oh, tässä nyt tässä spearblade siihen. Ei mennä ainakaan reunaily. Double blade. Beyblade! Airbang! Cross Impact! Hyvä! Tää on tuo räjähdys. Hachapachapachapung! Joo. Nukutus. Hei. No et nukkunut. Takaosaan lyödään. Noin, hyvä.
Kaikki yhtä aikaa, kaikki yhtä aikaa. Hyvä, hyvä, hyvä. Sinne tipuit. Etkä varmaan takaisin sieltä enää tule. Vivin. No mennään eteenpäin. Tough part is... Tweet, tweet. No, Sleek Oil. Katsos mitä Sleek Oil tekee meille. Ajaa nyt joku tällainen taas. We need 3 pieces of this bronze wood for Mixi's parents. We should take them to her soon. Kyllä. Bronssista puuta saatiin. Kato mikä se himme meidän paita. Tai mikä olikaan niin oli mikä saatiin. Ihmeellinen musiikki tää. Kun en mä tiedä tykkääks mä tästä ainakaan vielä. Tää on tämmönen vähän niinku ambientti tai tämmönen. Ding digidi ding digidi ding. Sleek on tolle, se vähän niinku laskee tätä iterappia. Joo, löytyykö jollakin muille paremmin? Tolle se nostaa vähän kaikki, tolle se laskee yhdellä vaan physical defenseen, niin se on aika hyvä diili. Annetaan se mieluummista vaikka tälle, kun tälle se pustaa kaikki. Otetaan noin tota... Poison defense pois sekä. No, hyvä hyvä. Snow oil, ja nyt se saa Sleek Oil, lisäöljyä. Kun ne paita sillä tulee, okei, vähän saman tyylinen, vaan punainen. Empty, pistä sillä joku hyvä gemi. Joku hyvä hyvä hyvä. Chill defense, pistä vaikka chill defense. Lähestymme huutomerkkiä. Onks se pitkän matkan päässä vielä? Huhhuh. Et sä ole pitkän matkan päässä. Ketäs te ootte? Se on joku Longero monsteri. Moist, kunnon niinku kostea olet sinä, oi että. Hyökkäätekö kaikki mun kimppu? No saa ainakin hyökkää. Pum. Come on, we can do it. Noin, buks. Tää tulee kaikki meidän kimppu. No kyllä me selvitään, meillä on Sarla nyt hiilaamassa, niin se auttaa. Tää räjähdys, niin se osuu kaikki varmaankin. Boom, no niin hyvä. No niin. Follow my lead, sä oot hyvin mun just tota takana, niin voidaan tehdä toi. Boom. Tai siis olit juuri minun edessä, minä olin sinun takana. No niin, siellä on tollanen mies, osaatko tehdä vielä breakin? Boom, osaat sä tehdä breakin. Shulkki, onko se sivussa? Mä oot tolla, et olekka. Box. No niin, lisää fightia. Hyvä. Hyvä Fiora, ei ku oli tää Fiora. Unohdin jo. No niin, hyvä. Siihen kuoli Semias. Shulk! Taas seinättäkin. No niin, kukas... Miksi mä oon käyttää? No niin, hyvä. Noi. Nyt saa turpaa kaikki. Tää on toi noin. Yes, you are on it. Shulk on tulessa. Shulk on tulessa. Tarvitaan palokuntaa. Nyt sä oot se sivussa kyllä. Box. Not bad at all. Anytime, any place. Kyllä. Tapetaan kaikki aina niinku ihan helposti. No, sitä viimeinen lopetus siihen, niin vielä box. Level uppi. Yes, affinity coin. Tuleeko jotain muuta? Sleep now. Hyvä. Breikki sitä. Noin. Kyllä hyvin menee tämä. Sahli on paha tapeltavaksi, mä oon se tapellut. Tuo on hyvä, kun mä omalla ajalla taas tota noin vähän tapellut, niin ei oo enää niin underlevelattu nää tyypit, niin vähän pärjääkin sentä. Jotkut pöksyt saatiin, niin katsotaan mitä niin pöksyt tekee. Saatiin uudet talkkarit Shulkille, niin. Ei Shulk enää kastele niitä pöksyjensä niin useasti. Eikä tarvitse Fiora mennä pesemään niitä, niin hyvä, että saa. Meillä on paljon pöksyjä matkassa mukana. Okei, täällä oletko uudet pekki, mitä se minun haetaan? Ei oo hyvä, että ei oo hyvä, että ei oo. Nyt on katsoa, kun pääsee tuota kaksi vähän tää agility. Ihan ok, että kyllä tälle, joo. Tälle se boostaa kaikki, niin annetaan se tälle. Katsotaan, mitä täällä on. Gemi, otan poison defense pois. Ja pistetään sitten toi noin. Vitsi, mua ärsyttää toi Rainin toi uusi hattu. Mut kun boostaa statteja, niin on pakko pistää. No nyt on kunnon panssaripöksyt tälläkin. Nonne. Ärsyttää sana pyksyt. Pyh. Käytä mieluummin host. Mikä revival HP up 4? Mitä se tekee? Eku ajas on jollain käyssä, niin turnais kattokka. Tension swing. Mitä se tension swing tekee? Shrinks tension range by so it can change more easily. No,
Pistetään vaan, en mä oikein ymmärtänyt mitä toi tekee, mutta pistetään silti. Ei se nyt haittaakaan varmaan ole. No niin, siellä on seuraavat, ette mitä pahoja näitä olevan. Se on trikki, tee korttitemppuja hyvää. Okei, kun on britti, okei. Nuku, hyvä. Siitä heräsit tähän räjähdystähän näitä keskelle näin. Self-destruction, yeah! Hyvä. Hyvä. No niin, sinne tiput sinä. Selvä. Tavallaan tota vastaan sitten. Niistä chaini attacki. Sada sydämiä. Ihanaa. Tää breikki. Boom. No hyvä. Tommonen tuplaisku. Kyllä se on tullut monta kertaa kuumaksi tän pelailun aikana. Onks takana? Olet sä takana. No hyvä, hyvä. Yksi isku vielä, niin kuole. Puks, no. Hyvä. Hyvä ararku. Saatiin uudet sandaalit, ihanaa. Vaatteita tulee niinku ihan niinku oltais jossain H&M:ssä jossain myymälissä. Nimesis Drones. Sleek Sandals. Tällaisen ottaa aika paljon agility pois, en mä sitä ottaen tota... Tällaisen puhutaan kaikkia. Tälläkin se boostaa. Annetaan se mieluummin vaikka Rikille, kun se boostaa enemmän juttuja. Tää on quicksteppi vaan pois tuolta. No, hyvä. Hyvä. Sleek Sandals. Ja siihen pistää joku tilalle. Voisko sitten... No, tää on vaikka... Terran Defense. On. Matka jatkuu. Onks tää nyt saada... Power switch juttu. Ei painetakaan vielä. Painetaan power switch vasta ensi osassa. Nyt mitä tulee tapahtumaan siitä, katsokaa ensi osa, niin tiedätte. Tosiaan jos teillä on jotain kysymystä tästä pelimekaniikasta tai jostain, niin pistäkää ihmeessä rohkeasti kysymystä, niin mä vastailen siitä, kun ymmärrät, että välttämättä kaikkia tiedä, missä tekee mitäkin ja mitä tapahtuu, koska omalla on aika paljon tutkiskellu. Mutta tosiaan nähdään ensi kerralla, missä painetaan 1F Master Power Panelia. Ja ensi kertaan se on morjes.